Ollaan tässä lähestymässä kunnallisvaaleja. Milloin ne ikinä sitten lopulta pääsevät syntymäänkään. Mutta kunnallisvaaleissa on nähtävillä uusi ilmiö. Mikäs tämä ilmiö on? No se on tietysti kristallipuolue. Kristallipuolue. Kristallipuolueen puheenjohtaja Taru Vuorela. Kyllä, hyvää päivää. Ja rivijäsen Juho Myytikäinen. Varapuheenjohtaja. No sehän on melkein niin kuin rivijäsen. Mutta mä luulen sillä lailla, että mulla on semmoinen fiilis tullut tässä muutenkin teitä muutaman kerran tavattua, niin että ei se nyt ole niin nuukaa. Ei ole. Tittelit ei ole. Ei ole, ei ole, ne ei ole kyllä. No, rivijäsen on just hyvä. Joo, niin munkin mielestä. Paras jäsen. Kyllä. Joo, niin te muuten otitte yhteyttä ja ilokseni halusitte katsoa puolueen karttaa, vastuullista karttaa. Joo. Se on todella makea juttu, että kerran aikaisemmin mua on lähestytty niin kuin puolueen näkökulmasta, tosin äänen kannattaja lehden kautta. Ja silloin oli kysymyksessä kokous. Oho. Eli milloin tämä oli? Siitä taitaa olla jo 10 vuotta. Joo. Mutta kuitenkin. Katoithan se silloin Kreetan kanssa kristallipuolueen silloin vuosia sitten. Joo, mutta me ei tarvittu tehdä sitten. Tehtiinkö me siitä niin kuin julkista videoa? Mun mielestä siitä on joku video olemassa. Okei. On se YouTubessa. Kyllä, se taitaa olla. Siitä on 7 vuotta jo aikaa. Siitä on 7 vuotta, joo. Ja sitä ennen oli sitten kokoomus. Eli niihin aikoihin muuten, kun se oli ihan vasta niin kuin nimetty. Mm. Kyllä. Ja nimeämisaikahan tuossa näkyykin aika mielenkiintoisesti 6.12. Mm. Joo, sehän on jännä päivä. Joo. Joku muukin merkittävä suomalainen. Merkittävä suomalainen, kuka on syntynyt samaan aikaan. Se on mun veljen nimipäivä. Oho, joo. Mielenkiintoisia juttuja kyllä täältä ihan tästä syntymäkartalta, että tällainen, mikä tulee tässäkin, tulee semmoinen lämmin, sydämellinen, luottamuksellinen fiilis, niin nouseva merkki on rapu. Joo. Mä oon myös nouseva rapu. Okei, mä oon vaan muuten rapu. Niin mäkin. Vahvola. Joo, siis no kristallipuolueen nimihän on käsittääkseni tullut silloin ihan perustajalle meditoidessa, tai näin, että se on oltava tämä. Ja kristallinimenä halutaan tietysti kuvata kristallin ominaisuuksia, läpinäkyvä, kirkas. Mun mielestä myös niinku koherentti, eli kristallin niinku tämä molekyylirakennehan on hyvin tämmönen niinku koherentti, eli säännöllinen, eli pysyvä. Eli sitä ei niinku helposti sillä tavalla pystytä muuttaa. Ja myös siinä oli jotain tosi kaunista tästä, että tästä niinku rehellisyydestä ja avoimuudesta ja niinku totuudesta, että jos ei sitten pysytä sellaisena, niin se kristalli voi tietysti sitten sumentua tai särkyä. Joo. Itse mä näen tuossa, että kun kristallista vielä, että kun se kristalleissa on niin monta eri sävyä, ja sitten ne heijastaa prisman tavoin. Että se just kuvastaa, että miten paljon tänne voi tulla erilaisia ihmisiä tähän mukaan. Mutta kun on se kirkkaus siellä pohjalla, niin tuetaan toinen toisiamme tosi nätisti. Ja sitten tietoisuuden kannalta kanssa, mitä sanotaan, niin kuin, että tämä meidän aurarakenne tulee päivittymään tämmöisen kristalliauraksi, niin sekin tukee tosi nätisti tätä puolueen nimeä. Joo. Miettii, että minkälainen suhde tällä puolueella on ihmisiin. Niin täällä on Venus deskendantilla, eli Venus on se, jonka kautta kohdataan ihmisiä. Ja Venus on kauneuden ja rakkauden planeetta. Jee. Se on muuten aika, että kyllä mulla ihan kylmät väreet menee sitten. Että se on jotenkin jollain tavalla kyllä tosi kaunis paikka. Venus on kauriissa.
Ja se on kaikkein, voisi sanoa, niin kuin tiukin ja kristallisin paikka Venukselle. Jos miettii, että Venus on rakkauden planeetta, niin se kuvastaa sitä, että se on niin totuudellinen, että sinne sydämeen ei ole mitään helppoa reittiä. Mutta sitten kun sinne joku pääsee, niin se on täyden luottamuksen arvoinen, että sit mä oon valmis vaikka kuolemaan sun puolesta. Että jo sen tyyppinen on tämä Venus kaurissa. Ja sitten kun se on tuolla deskendantilla, niin se on se kontakti muihin ihmisiin, niin se on silloin rakkaudellinen ja sydämellinen, hyväksyvä. Voisiko siitä niin kuin itse ainakin jotenkin tulee tuosta mieleen se, miten mä niin kuin koen tämän oloni tässä, joka on siis nimenomaan palvelu niin kuin paikka, että mä oon tullut auttamaan ja se on mun tehtävä, että ei siinä ole niin kuin mitään muuta oikeastaan kiinni, että se on niin kuin sillä lailla, ei haluaisi käyttää uhrautuu sanaa kuitenkaan, mutta antautuu. Hmm. Antautuu on parempi. Hmm. Hmm. Ja sitten eletään tällaisia, kun mä itse koen, että me eletään tällä hetkellä niin tämmöisiä tosi vahvoja valoisuuden aikoja, että valo lisääntyy koko ajan. Ja että tähän aikaan liittyy se paranemisprosessi. Mm. Ja kristallipuolueen kartalla haavoittunut parantaja eli Kiiro on tuossa keskitaivaalla, eli se on se julkinen paikka. Eli astrologisen kartan mukaan kristallipuolue on parantajapuolue. Wow. Ihan sama, jos on kuin ihmisen kartalla Kiiron tulee keskitaivalle, niin kyllä hänen elämäntehtävänsä on toimia parantajana. Wow. Ja upea kuulosta. Mielenkiintoista. Puolue politiikka kaipaa parantamista tosi paljon. Kyllä. Se ei ole sitä vastakkainasettelua ja sotimista, vaan enemmänkin sitä, että katsotaan, että mistä ollaan samaa mieltä ja että missä se totuus oikeasti seisoo. Kyllä, ja muutenkin niin kuin yhteiskunta ja ihmiset, niin siis onhan ihmiset on ihan rikki. Hmm. Että siis kyllähän täällä kaivataan niin kuin oikein sellaista niin kuin balsamia haavoille suorastaan. Et kyllä. Jos me voidaan siinä auttaa, niin sehän on tosi hienoa. Joo, tutkitaan kohta aikaa. Mutta vielä en, että tosi mielenkiintoista. Että jotenkin mullekin se on hurjan ainutlaatuista päästä niin kuin tekemään tätä. Tämä täysin, mä tuun tähän ihan niin kuin plankkona, koska en mä ole ollut puolueen toiminnassa, enkä oikein tiedä, mitä on tapahtunut. Niin se on kyllä mielenkiintoista, että nämä feminiiniset uudet niin kuin asteroidikuviot, jotka kuvaa tällaista feminiinistä laatua elämässä, niin ne on täällä kristallipuolueen kartalla vahvasti edustettuna. Ja kun siellä on keskitaivaalla, eli siinä, mikä tulee ulospäin, mikä näyttäytyy ulospäin, siellä on Kiiron, se haavoittunut parantaja. Ja sitten se, mikä on siellä kaikkein syvimmässä keskiyön pisteessä, siellä kaikkein syvimmässä alitajunnan pisteessä, siellä, joka aina muokkaa tietoa uudelleen ja uudelleen päivä päivältä, että kun on päivä eletty, niin yöllä se valmistuu joksikin ja seuraavana päivänä meillä on jotain paljon enemmän. Ja täällä keskiön pisteessä on Pallas Athene, viisauden jumalattaren. Wow. Ja viisauden jumalatar kantaa niin kuin, tai pitää käsissään totuuden sauvaa, jossa on keskellä vuori kristalli. Nyt kulkee nämä väreet munkin käyssä. Sitten, ja tosissaan, että nämä kaksi on yhdessä, se parantaja-energia ja sitten se viisauden energia. Ja viisaus on ihan jotain muuta kuin järki, tietysti. Se on niin kuin korkeampaa tietoisuutta. Ja aina kun tulee näitä juttuja tänne kartalla niin kuin akseleille, niin ne on vaan todella merkittäviä. Täällä on
paljon kaiken näköistä muutakin, mutta yksi semmoinen vielä mielenkiintoinen juttu ennen kuin mennään aikaan, niin on sitten se, että täällä kartalla on Neptunus neljössä Merkuriuksessa. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että puheita ei kirjoiteta. Oh! Se kuvaa, Merkurius kuvaa sitä tiedon välittämistä. Ja niin kuin totta kai tiedon jakamista ja vastaanottamista. Mutta että jos se ei tapahdu intuitiivisesti, niin sitä ei tapahdu. Mm. Ja jos ihmisen kartalla on tällainen Neptunus Merkurius 4 jonkun lapsen tai nuoren kartalla, niin silloin ainakin muistutan siitä, että tämä lapsi on paljon viisaampi kuin opettajat. Ja sitä on muiden joskus tosi vaikea ymmärtää, koska se tieto on niin paljon telepaattista tietoa ja niin sellaista hyvin intuitiivista. Ja jo niin kauan kun se tulee sieltä ja se saa elää se intuitiivinen tieto ja intuitiivinen aikakäsitys, niin se toimii. Ja sitten siinä tulee niin kuin olla tosi tarkkana siinä, että säilyttää sen rennon ja vapautuneen ja periaatteessa vähän niin kuin jatkuvan meditaatiotilan. Sano. Ei, kun tuli vaan mieleen tuosta, että olisin halunnut melkein tuulettaa, että jes, ei kirjoiteta puheita, koska ei ole ihan mun juttu, että se tuntuu niin kuin just tolta, että luottaa siihen, että se mitä mun pitää sanoa tässä hetkessä, niin se tulee tässä hetkessä. Joo. Ja muutenkin hyvin vahvasti niin kuin luottamus siihen, että me tehdään oikeat asiat silloin, kun meistä tuntuu oikealta, niin se on vähän meidän puolueessa se juttu ja se voi jostain tuntua sitten vähän siltä, että mitä ihmeen jengi tää on. Niin, kyllä. Siltä se helposti tuntuu, kun sitä ulkoa päin katsoo. Niin. Tärkeintä onkin se, mitä tapahtuu sisällä. Mm. Niin. Ja että tietää sitten, niin kuin, että mitä se on, se riittää. Mm. Kyllä. Ja sitten tosiaan Juho tässä kysyy, että mihinkäs tässä on tultu sitten tästä lähtöhetkestä. No vähän reipas, mitä 7 vuotta? Joo, 7 vuotta ja rapiat. Niin, eli Saturnuksen ensimmäinen kysymys, jatketaanko vai erotaanko? Esitetään justiin silloin. Eli niin tästä tuossa tuon vuoden vaihteeseen suurin piirtein ja siitä pikkusen vielä taaksepäin, niin ollaan oltu neljä Saturnus-vaiheessa ja se on se ensimmäinen 7 vuoden kriisi, jossa niin täytyy päättää, että pysyykö tämä liitto kasassa. Kyllä. Wow. Ja osaako se kertoa niin historiikista, että miten on tultu tällaiseen, tämä on niin tosi selkeä virstanpylväs ja semmoinen rajapyykki, että nyt se on just semmoinen paikka, missä täytyy tehdä tiukka päätös. Jotain pitää jättää pois ja jotain tulee tilalle. Mutta osaatko sanoa, että mitä sieltä niin sydämestä nousee, että mikä osa siitä 7 vuotta sitten käynnistyneestä on jollain tavalla mennyt niin semmoiselle raiteelle, joka ei enää näytä johtavan oikeaan suuntaan. Koska se on tärkeä tiedostaa, että mikä se voisi olla. Ja kysymyksiä ei ole annettu etukäteen. Mä voin tosta ottaa, niin sä voit täydentää. Joo, anna palaa vaan. Joo. Eli tässä niin kuin 7 vuoden aikana niin on ollut aina näitä syklejä ja on näitä vaaleja. Mitä alueet meillä vaalien aikaan ollaan aktivoiduttu ja katsottu sitten, että minkä verran kansassa on sitä vastaanottokykyä meille. Ja nythän niin oli nämä vikat eduskuntavaalit, että meillä oli tosi mukava tsemppi ja yhteishenki päälle ja kaikki tapahtui siellä tosi suuressa ilossa ja toisiaan tukiemme. Ja me saatiin se 1503 ääntä, mikä silleen niin ja näin tulos. Silleen vähän odotti enemmän, mutta sekin oli ihan mukava. Mutta sitten sen jälkeen meillä alkoi semmoinen niin sanottu horrosvaihe. Että siinä alkoi tavallaan semmoinen tämä 7 vuoden kriisi. Ehkä siinä vähän jälkeen 5 vuoden kohdalle, että siihen alettiin valmistautumaan. Et viime kesänä meillä oli vielä silleen tässä puoli vuotta, sitten vähän yli puoli vuotta sitten se, että oltiin tosi semmoisessa unitilassa vielä, että katsotaan, odotetaan, että
mitä tässä oikein tapahtuu, että mitä meidän pitää tehdä, pitääkö se paketoida tämä juttu. Mutta sitten selkeästi tulee koko ajan sitä viestiä, että ei, että teidän aika on vielä. Mutta sitten niin kun vähän ennen meidän 7-vuotissyntymäpäivää, niin tulikin sitten se ilmoitus, että tämä sähköinen kannattajakorttikeräys aktivoituu. Ja se oli meille selkeä viesti, että no niin, nyt on teidän aika sitten, että nyt alkaa olla. Ja plus sitten tämä kaikki yhteiskunnalliset tapahtumat, koronat ja nämä, niin nehän on herättänyt ihan valtavan määrä ihmisiä tälle totuuden etsinnälle. Kyllä. Joo. Nimittäin. Tänä vuonna Pluto, joka on elämän ja kuoleman planeetta, tänä vuonna se tekee yhtymää kristallipuolueen kartan Venukselle. Kerran 250 vuodessa. No niin. Eli nyt samoihin aikoihin, kun USA on tullut yhden Pluton-kierroksen, eli elänyt sen yhden Pluton-kierroksen ja käy läpi omaa kuolinkamppailuaan, niin aina kun jotain kuolee, niin jotain syntyy. Niin että se siis se on sen arvomaailman löytymisen kannalta tämä vuosi 2021 on sellainen erittäin vahva sisäisen kasvun ja sisäisen löytämisen vuosi, siis jonkinlainen vihkimysvuosi. Mitä se käytännössä tarkoittaa, niin en tiedä, mutta jotain äärimmäisen juhlallista se on. Ja äärimmäisen iso. Et silloin, jos tällainen kuvio tulee niin kuin ihmisen kartalle, niin se on todennäköistä, että ihminen kokee silloin niin kuin rakkauselämässä jotain sellaista, jota ei ole koskaan kokenut ja jolle ei tule enää semmoista voittajaa sen elämän aikana, vaikka totta kai rakkaus etenee ja tunteet etenee koko ajan, mutta se on kanssa sellainen, että silloin ikään kuin syntyy uudelleen, sydän syntyy uudelleen. Ja nyt kristallipuolueen kohdalla se sydämen uudelleen syntyminen ajoittuu tähän hetkeen. Vau. Wow. Että se siitä voi kanssa jotain päätellä ja muutenkin. Eli tosiaan tämä Pluto tekee yhtymää Venukselle ja sitten totta kai se tekee samaan aikaan yhtymää tuonne Descendantille. Eli nyt syntyy, tämän vuoden aikana syntyy uusi kontakti yleisöön, kontakti sinne kannattajakuntaan tai kontakti ihmiskuntaan kaiken kaikkiaan, koska sitä se Descendantti kuvaa, kontaktia toiseen ihmiseen tai toisiin ihmisiin. Ja se on sellaisessa upeassa, hienossa, välillä dramaattisessa kasvun tilassa ja oivalluksen tilassa. Kyllä. Meillähän tämä meidän logo, tämä Phoenix-lintu, niin se just kuvaa sitä vanhoista rakenteista syntyvää uutta, wow, uutta mallia. Huh, taas menee kylmäkkäin. Siitä tässä käydään just läpi, että meidän organisaation rakennessa nyt, meillä on ollut aika pieni, niin nyt se koko aika kasvaa tosi upeasti ja tulee koko aika uusia toimijoita, uusia jäseniä nyt hirveätä vauhtia ja todennäköisesti niitä ehdokkaitakin alkaa kohta tulla aika paljon, kun kohtaan nämä kannattajakortit kasassa. Meillä on virallisen puolue. Joo, niinpä. Se näyttää aika makelta ja sitten toi Kiiron tuolla ja keskitaivas, niin sitten vaikka ei ihan niin merkittävänä, mutta kuitenkin Uranus tekee sekstiiliä sinne Kiironille, niin se on aina positiivinen merkki siitä, että okei, että nyt on hyvä aika mennä eteenpäin ja kehittää toimintaa. Ja kaikkein voimakkaimpana ja semmoisena niin tässä hetkessä merkittävimpänä mä näen ton Pluton yhtymän tuonne Venukselle. Ja se ensimmäinen ohitus on ollut tuolla 17.1. Joo. Ja sitten se
toinen tarkka ohitus tulee 23.8. ja 3.18.11. Eli tämmöisellä aika jänteellä mennään, mutta ei niillä ei ole niin suurta merkitystä, vaan se on se koko aika väli sitten kun tapahtuu. Et suuri rakastuminen tässä on niinku edessä. Ja tältä kuulostaa. Niin, että ei se ei ole ollenkaan, tai se on niinku kuulostaa aika luonnolliselta, että silloin tapahtuu rakastumista niinku molempiin suuntiin. Kyllä. Niin se on aika jännä, kun tämä on just niinku kristallipuolueen kartta, että siinä niinku nyt ihmiset pääsevät rakastumaan kristallipuolueeseen niin. Ja toisinpäin. Niin. Siis mä oon ainakin kokenut, kun mä oon meidän vaalien aikaa just ehdokkaiden esittelyä laittanut meidän sivuille, niin mä oon ainakin rakastunut siinä aina siihen jengiin, meidän jengiin vähän. Siis se on ollut vaan niin ihanaa lukea niitä ja miten, vaikka me ollaan erilaisia ihmisiä ja tullaan erilaisista lähtökohdista, niin silti meillä on kaikilla se joku tietty halu auttaa ja näkemys siitä, että täällä tarvitaan nyt rakkautta nimenomaan. Se on vaan tosi ihanaa, että varoituksena saatatte rakastua. Niinpä. Kyllä. Ja kun nämäkin on sydämen asioita. Ja sitten jokainen löytää semmoisen sydämen asiansa ja sydämen juttunsa jostakin. Ja jos nyt tulee semmoinen tunne, että tässä on jotain, joka koskettaa, niin ehkä ensimmäinen asia tässä vaiheessa on se, että voi osallistua tähän synnytystapahtumaan sillä kannattajakortilla. Kyllä, kyllä. Ja siihen mä laitan ton linkin, että kuka millään tavalla tuntee semmoisen fiiliksen, niin voi lähteä, siis lähteä messiin. Lähes ainutlaatuinen hetki tehdä historiaa olla tässä niin kuin nimenomaan puolueen synnytyksessä mukana, että tätä ei välttämättä enää uudestaan tule ja paikkojakin on rajoitetusti. Tämä 5000 tarvitaan ja 696 oli aamulla, mitä puuttuu. Että Okei. Sehän on ihan selvä juttu jo, että se tulee täyteen. Kyllä. Pienintäkään epäilystä. Kyllä. Mutta musta tuntuu, että me tässä niin kuin saatiin tämän astrologisen näkökulman osalta niin kuin purkkiin tosi paljon. Ja totta kai, jos haluaa käydä lukemassa ohjelmaa, niin sen voi lukea sieltä. Mä en pistä teitä nyt sitten luettelemaan sitä, koska se ei oikein ole relevanttia. Niin. Eikä siinä ole oikein sellaista ideaakaan. Mm. Että mun mielestä se, mitä me tässä käytiin läpi, niin siinä on enemmän ideaa kuin siinä kirjoitetussa tekstissä. Kyllä. Ja mulla just tuohon kirjoitettuun tai tähän puheeseen, niin sinänsä, että niinku puhetta voi silleen pikkasta runkoa kyllä valmistella, mutta ei ala miettiä yhtään lauserakenteita. Joo. Kyllä, jonkinlainen runko on. Kyllä, maali on hyvä olla näin. Joo. Kyllä. Mutta juttu syntyy aina silloin, kun ollaan siinä tilanteessa, niin kuin tämäkin juttu. Kyllä. Ei ensimmäistäkään suunnittelua ollut sitä, että mitä tehdään. Ja tosiaan sama mahdollisuus, jos tätä katselee ihan minkä tahansa muun puolueen joku innokas astrologian harrastaja, niin tämä on mahdollista kaikille puolueille katsella sitä karttaa ja mitä sieltä löytyy. Että siinä ei ole ongelmaa. Ja se on muuten jännä juttu kanssa, että ei ole yhtään niin kuin tarkoituksetonta eikä merkityksetöntä ihmistä eikä puoluetta. Ja että joka ainoalla ihmisellä on mielettömät resurssit, kun ne oivaltaa. Ja nyt aika on muuttumassa sillä lailla, että enää se ei ole niin materiaalista, konkreettista, eikä sitä ei voi ikään kuin laskea käyristä, että miten tämä menee. Vaan nyt ollaan toisenlaisessa aikakaudessa. Ja siinä mielessä arvokasta löytää se semmoinen henkinen näkökulma siihen omaan juttuun. Tuohon jos vielä tosiaan, kun siinä oli, että mitä olette jättänyt tai ja mitä tulee tilalle, niin jos jotain, niin kuin, ei se välttämättä niin kuin kauhean konkreettista ole, mutta tuntuvaa, ja yksi ainakin, niin epäilykset ja niin kuin se jahkailu ja
tehdäänkö me vai eikö me tehdä ja ollaanko me nyt vai eikö me olla ja niin kuin kaikki se, se saa jäädä ja nyt me luotetaan ja nyt me mennään. Okei, pidetään sormukset. Yes. Joo, yes, just, mitä niin tämä, hyvä. Mitä okay, tämä hyvä. Kartta mullekin kertoo, että me ollaan niin täysin oikeassa paikassa. Joo. Tosi paljon luottamusta tuo myös tämän. Niin, kyllä. Joo, kyllä. Silläkin on aina oma paikkansa ja oma tarkoituksensa ja oma niin kuin just sellainen joskus tosi iso nimenomaan niille, jotka on tekemässä, jotka on ratkaisevassa asemassa jossakin, niin saada tänne sisälle se tuntuma. Kyllä. Että silloin kun ihminen katsoo sitä omaa elämää ja sen saa tänne sen vahvuuden. Voila. Niin, nimenomaan. Sitten on niin kuin elämä on auki. Kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Kyllä. Joo, parempi toimii nyt, ettei tarvitse ottaa taas 250 vuotta. No niin. Siis joo, kyllä. Ja tota, niin kuin, siis parempi nimenomaan toimii nyt, että vaikka niin kuin monet sanoo, että ei politiikkaa, ei sitä, ei tätä, ei tota, mutta niin kuin, pakkohan tässä on jotain yrittää. Mm-hmm. Niin kuin, sitten me voidaan ainakin todeta, että me yritettiin. Mm-hmm. Me tehtiin parhaamme ja niin kuin, katsotaan sitten, mihin se johti tai ei johtanut. Mm-hmm. Mutta niin kuin, se kortti on nyt käännettävä. Tämä on nyt katsottava tämä homma. Siis... Kiitoksia. Kiitos. Seppo. Ja me teen näin. En me näin. Pelko pois. Pelko pois. Hyvä. Lakkaudessa ei ole sijaa sille. Mm. Jep. Hyvä. Kiitos. Kiitos.